Ritu tunnetaan nuoruudestaan Presson nuorisojengin johtajana Helsingissä. Tätä huumenuorta eivät hengelliset asiat kiinnostaneet, ja kun eräs evankelista yritti kertoa hänelle Jeesuksesta, Ritu heitti hänet Töölönlahteen. Hengellinen herätys tuli Ritulle siitä huolimatta vuonna 1972. Ritusta itsestään tuli evankelista, joka valloitti suomalaisten sydämet peruskouluista aina vanhainkoteihin saakka. Hänen ystäväpiiriinsä mahtuu rosvoja, poliiseja, duunareita ja ministereitä. Mulla on ilo saada vieraaksi Ritu ja ystävät tähän Vanvei TV:n kanavalle. Tänä päivänä nuori ystäväni Rebekka Palmi, joka on tuolla Vidalla, on nähnyt, kun on ollut Helsingissä majoituksessa Ritva Korttelaisen luona, joka on myöskin Rebekan ystävä ja rukoilija ja Vanvein ystävä ja esirukoilija. Niin musta on ihanaa, että Rebekka, sä tulit tähän mun ohjelmaan. Ja kerro nyt elämästäsi, kun sä oot lähetyssaarnaajien lapsi, ja isäsi ja äitisi on mun kanssa ollut Saalemissa töissä. Meillä on ollut erittäin hyvä työyhteys, ja isäsi on tällä hetkellä Jyväskylän helluntaiseurakunnan johtaja. Iso, se melkein 2000 jäsentä on siellä seurakunnassa, että hän johtaa isoa seurakuntaa. Niin Rebekka, kerro vähän lapsuudesta ja miten oot tullut uskoon. Joo, eli me tosiaan muutettiin Unkariin silloin, kun mä olin ihan pieni vauva. Ja siellä sitten oltiin lähetystyössä ja muutettiin takaisin Suomeen sitten, kun mä olin vähän reilu 8-vuotias. Mm-hmm. Ja muutettiin tänne Helsinkiin ja sitten yläasteella elin ehkä vähän semmoisen villimmän kauden, biletyskauden, mikä sitten sai ehkä vähän huolestumaan myös mun isoveljet. Ja mun vanhempi veli Daniel sitten lähti mua raahaamaan Malmin Saalemin seurakuntaan nuorten iltoihin, joka sitten herätti mut ja pysäytti mut sitten siinä mun villimmässä kaudessa, ja sydän sitten avautui siellä ja sain tulla uskoon sitten ja uudistuin 17-vuotiaana ihan kunnolla. Et toki mulla on se lapsenusko aina ollut, mutta tein sen oman ratkaisun sitten siinä ja kävin. Niin usein tulee. Joo. Kävin siinä sitten kasteella ja liityin sinne ja olen toiminut siellä nyt sitten nuorisotiimissäkin mukana semmoiset 5-6 vuotta. Niin, ja siellä, sä oot aktiivinen, et sä vedäkin siellä ja todistelee. Joo, kyllä, että siinä on ollut nuorisotiimissä mukana et ohjaajana nyt tällä hetkellä. Et. Ja sitten mitä sä opiskelet? Et sä opiskele vielä? No mä en itse asiassa opiskele nyt, että mä oon tuolla Fida-lähetystorilla myymäläpäällikkönä tällä hetkellä. Niin. Joo, siellähän me tavattiin, kun mä olin Ritvalla majoituksessa, niin joo. Siellä tavattiin. Ja sä oot ihan päällikkönä siinä. Se on hieno paikka. Joo. Ja hyvän tekeväisyyttä tekee lähetystyö hyväksi. Kyllä. Siis todella. Ja sitten, miten sä siellä Malmilla oot viihtynyt? Että? Tosi hyvin, että kyllähän se niinku ihan kodilta tuntuu se seurakunta. Että ihan alusta alkaen on ollut semmoinen, että tää on se. Tämä on se mun seurakunta ja siellä niin. On saanut toimia ja tosiaan olla vastuissa ja muuta. Että. No sähän nyt kesällä et sä käynyt Unkarissa vai olit sä vai missä työ käytti? Mä en ole käynyt nyt itse asiassa. Keväällä mä kävin semmoisella viikonloppumatkalla vaan. Ai jaa. Mutta, että. Sulla on ystäviä siellä sitten? Joo, lapsuuden ystäviä on siellä. Ja, joo. Ja isähän on perustanut sinne seurakuntia ja ollut siellä paimenena, että isä osaa. Osaat sä yhtään unkarin kieltä? No kyllä silleen vähän, mutta se on ehkä vähän jäänyt nyt unholaan. Niin. No niin vähän. Tietysti kun monta vuotta täällä. Joo. Pitäisi ensin vähän kuulla kieltä ja olla. No sitten kato, kun nuorillahan on sellaista harrastusta, niin mä kuulin, että sulla on tällainen urheiluharrastus. Niin kerropa siitä, miten se alkoi ja mitä sä oot tehnyt. Että ei se ole kielletty, jos ruumillista hyötyäkin saa urheilusta. Niin kerropas, mitä sä oot puolimaratonia. Kerro ihan itse. Niin, eli siis mä aloitin pitkän matkan juoksun tuossa parisen vuotta sitten ja mä oon nyt 4,5 maratonia juossut. Että ehkä isästä ottanut vähän mallia, että häneltä sitten sai sen kipinän siihen juoksuun. Että, ja mä oon
puolikasta juossut täällä Helsingissä ja 2 Jyväskylässä. Ja nyt viime syksynä, tai siis nyt syksynä, juostiin vainottujen kristittyjen puolesta. Siellä oli semmoinen Run for Your Life-tapahtuma. Ai joo. Joo. Joo, mutta se on hienoa. On ja silleen, että niin kuin jotkut ennen muinohan se oli silleen, että ei saanut niin kuin lentopalloa eikä mitään saanut pelata. Että, että se on vähän niin kuin syntiä, niin eihän Jumala kiellä meitä harrastamasta. Mäkin sauvakävelen. Kato, no niin. Mulla on siellä Kuopiossa erittäin hyvää sauvakävelyreitit, niin me kuule kävellään siellä sauvakävely. Mä vedän joskus 5 kilometriä ja joskus 10. No niin, hyvä. Et siihen mä oon huomannut, että niinku hengellisen työntekijöille se on hirveän tärkeää, että pääsee irtoamaan siitä, että tärkein on se, että, että me palvellaan Herraa ja sille. Sitähän voi urheillessakin siellä rukoilla. Niinpä, ja vähän purkaa sitten stressiä ja muuta, niin sehän on ihan hyvä keino siihen se urheilu mun mielestä. Niin, ja kun sullakin on aika vastuullinen tehtävä sentään, että niin, tulosta pitää saada. Ja, ja se on, kuinka kauan tässä on täällä Maunulassa ollut nyt tämä Vida? Se on ollut nyt reilu vuoden. Joo, joo. Musta se oli erittäin hieno, kun mä kävin, niin siellä on paljon niin kuin myyntävää. Että paljonhan opiskelijat käy, ja teillähän näytti olevan, että opiskelijat saa alennustakin. Eikö joo, saa opiskelijakortilla? Mikä se on se systeemi? Siis meillä on nyt ollut tämän syyskuun semmoinen kampanja. Että opiskelijakortilla saa 30% alennusta. No onko käynyt opiskelija? Onhan niitä jonkun verran käynyt jo. Mä huomasin silloin, ja sitten lapsiperheitä näytti käyvän paljon. Joo, joo, kyllä. Siinä on siinä Maunulassa ja Oulunkylässä paljon lapsiperheitä. Niin siellä on hyvin paljon sellaista, ja siellä on myöskin näitä maahanmuuttajia. Että, niin, että meillähän on lähetyskenttä täällä, kun näitä maahanmuuttajia tulee, niin, niin se on hyvin tärkeää, että me voidaan evankelioida. Niinpä. Niinpä, että se, että Herra lähettää. Tietysti, että Herra lähettää ne oikeat ihmiset. Niin, niin. No miten sitten, kun käykö Maunilassa, teillä on hyvä hengenyhteys näiden nuorten kanssa kokouksessa, onko? Maunulassa vai niin, Maunilassa? Ei, ei, Maunilassa, sori. Ei, Maunulassa ole töissä, sori vaan. Joo. Niin siellä Malmilla. Joo. Se on Maunulan lähellä. Joo, niinpä, niinpä. Joo, eli Malmilla käy tällä hetkellä vähän nuorempaa, eli mä oon siinä sitten ohjaajana mukana. Eli siinä on semmoista yläasteikäistä. Aika hienoa. Joo, että siinä on nyt ollut pari vuotta semmoinen nuorisotoiminta. Että siellä on ihan kasvamassa on se nuorisotoiminta. Ja... Se on hienoa. Joo, tosi väkevästi. Eikö monta kertaa yläasteellaisia ei saa? Niin, niin, kyllä. Se on hienoa. Joo, että siellä on nyt sukupolvi ehkä vähän vaihtunut siitä meidän ikäisistä siihen nuorempaan, mikä on ihan luonnollistakin ja niin kiva. Niin on, sehän on oikeinkin, niin, että kyllä, pitäisi nousta. Kyllä, ja vanhat näin. Ja nuoret yhdessä. Et seurakuntahan on siitä hyvä, mutta sitten on hyvä, että sä oot nyt niin kuin vähän iso sisko. Kyllä. Silloin kun me tavattiin, niin sä olit nuori siellä. Tai niin, siis sä olit teini-ikäinen silloin kun me tavattiin. Kyllä, niinpä. Ja musta oli aina ihana, kun saatiin rukoilla sun puolesta ja Ritvan kanssa ja kannettu teitä. Joo. Ja mitä sä sanoisit nyt nuorille tänä päivänä, että kannattaako seurata ja vanhemmillekin, niin sano tuonne kameralle, että mitä sä sanot, että kannattaako Jeesusta seurata? Todellakin kannattaa seurata ja mä ehkä haluaisin sanoa sen, että Jeesus haluaisi sanoa, että älä käännä selkää siltä rakkaudelta, minkä hän haluaa antaa. Et ei siinä menetä mitään, että kannattaa ottaa vastaan ja muutosta tulee tapahtumaan pelkästään hyvää. Se on kyllä hieno asia, koska Jeesus on vastaus moniin kysymyksiin. Niin. Ja miten käytkö sä usein siellä Jyväskylässä isä ja äiti luon? Kyllä mä oon siellä nyt pyrkinyt käymään. Miten oot sä siellä todistanut jossain tilaisuuksissa? No mä en ole vielä ihan siellä todistanut, että siellä on nuorten illat muutenkin keskiviikkoisin. Ai että se on sitten vähän vaikea niihin päästä, kun on tosiaan noita töitä ja muuta. Niin sit, no ei tietenkään. Niin sitten vähän. Ai siellä on keskiviikkoisin. Yleensä se on, Kuopiossa se on, ja niin kuin Saalemissakin Näkikujalla, niin se on lauantaisin. Joo, siellä on tosiaan niitä opiskelijoita niin paljon. Niin siellä joo, ja opiskelijat on sitten omilla kotipaikkoilla. Joo, viikonloput sitten pois. Se on yliopistokaupunki, niin kuin Kuopiokin ja Helsinki. Että... Kyllä. Ja no, miten sulla on hyviä ystäviä? Ja... Kyllä, kyllä. Mulla... Onko sulla niin kuin pääasiassa Malmilla? Mulla on joo, Malmilta.
Tai no, kyllä mulla on itse asiassa joka seurakunnasta hyviä ystäviä, että mutta tietenkin sitten omasta seurakunnasta on ne kaikkein lähimmät, kun niiden niin, kanssa tulee. Niin, ja se on hienoa, tärkeää, niin. Että on sellaista verkostoa. Ja, niin. Ja sitten, etteikö te käy joskus sitten talvellakin, niin kuin vanveiporukkaakin käy laskettelemassa, oot sä ollut ja Lapissa, niin kuin Joonatan kertoi? Joo, meillä oli ne vuokattimatkat silloin. Ai jaa, teillä on siellä. Joo. Ja itse asiassa siellä mä olin ensimmäisellä leirillä mukana, Malmin leirillä, kun mä olin 16-vuotias. Ja siellä mä sitten rupesin tekemään niitä päätöksiä, että olisi ihan kiva nyt lähteä seuraamaan Jeesusta ihan kunnolla. Ihan. Et ne leirit on kyllä tosi tärkeitä, että mä suosittelen kaikille seurakunnille kyllä sitä. No siellä että... meidänkin pojat oli tuolla Salemin niin kuin leirikeskuksessa, joo. Kun mä pidin leirejä, niin siellä nekin. Ja usein nuorten pitää tehdä vielä ratkaisu, että vaikka ne on lapsen uskossa, niin sitten niin kuin vanhempana sen päätöksen, että mä haluan todella seurata kyllä. Jeesusta. Joo. Että, mutta se on hyvä, että miten sä koit, että kun teillä oli kristillinen kasvatus, niin mä ainakin olen kokenut, että sun vanhemmat ei ole mitään tiukkapipoja. Niillä on hyvää huumorintajuukin, että ne ei ole sellaisia miekkalähettiläitä. Joo, ei kyllä. Mulla on tosi rennot vanhemmat onneksi, että en mä kokenut ikinä mitenkään ahdistavana kristillisen kasvatuksen tai mitenkään. Että päinvastoin se on ollut mulle tosi... tosi hyvä. Ja eikö sun kaverit, että monet, joilla oli yksinhuoltajiakin vanhemman, niin ne oli teidän kodissa. Et silloinhan oli joskus, kun mekin käytiin pizzalla siellä Ritvan kanssa ja Päivin kanssa, dosenttipäivin kanssa, niin lääkärin kanssa, niin teillä, niin siellä oli tosissaan näitä nuoria. Joskus oli ihan pöydät täynnä. Niin, joo. Ja yötäkin. Kyllä mä oon pyritty auttaa aina kaikki, ketä vaan voidaan. Että. Eikö se ole ihanaa, että koti on avoin paikka, että voi kaverit tulla sinne? Joo, todellakin. Ja sitä mäkin oon pyrkinyt tekemään, että... saa tukea toinen toista, että sehän tässä on niin kuin tarkoituskin, että kuljetaan toisten rinnalla. Niin, ja sitten, että rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. No niin, että se on Raamatun opetus, ja jos sitä oppia, tätä oppia, että rakasta lähimmäistä itseäsi, jos sitä noudatettaisiin, sitä on paljon puheissa, mutta se pitää mennä niin kuin käytännössä. Niin, kyllä mä kans koen, että asiat olisi pikkasen paremmin, jos niin kuin oikeasti sisäistettäisiin toi asia. Niin, ja jos ajateltaisiin tänä päivänä yhteiskunnassakin, niin paljon paremmin menisi, että jos olisi yhteys. Niin. Siis, että kansakunta, jos on yhtenäinen niin, ja on keskinäistä luottamusta toinen toisiinsa. Niin. Ja tänä päivänä kyllä tarvitaan esirukousta. Mä sanoisin, että valtavasti tarvitaan kaikissa maissa. Rukoilkaa kansanjohtajien puolesta, että saisitte elää rauhallista ja turvallista elämää. Tämä on varmasti kristityllä monta kertaa unohdettu. Ajattele, siellä sanotaan, että rukoilkaa kansanjohtajien puolesta. Niin kyllä meidän tehtävä on rukoilla näiden puolesta, että nämä tekisivät viisaita ratkaisuja meidän maassa. Ja kaikissa pakolaiskysymyksissä ja muussa muukalaisia pitää auttaa. Ja meillähän on mahdollisuus päästä, että saadaan evankeliumia. Niin. Eikö teilläkin käy siellä Vidassa, niin mä näin, että paljon näitä maahanmuuttajia. Joo, kyllä siinä jonkun verran käy. Että. Niin. Joo. Ja siellä minusta näytti, että Maunulassa asuukin aika paljon. Joo, kyllä siellä itse asiassa. Siellä on eri kulttuureja. Joo, että se on sitten meidän tehtävä loistaa sitä oikeaa rakkautta siinä. On. Kyllä. Ja silleen, että ei mitään niin kuin mennä miekkalähettiläksi. Ja mä muistan, kun meillä oli täällä Vanveissa operaatioyö, niin sitten tuli kerran sellainen muslimipoika, jolla oli Korani. Ja tytöt kovasti sitä käännytti operaatio yössä 1,5 vuotta sitten, niin mä menin sitten juttelemaan ja sanoin sille kaverille, että hän oli pitempään ollut Suomessa, niin mä sanoin, että ota tämä minun Raamattu ja minä otan sen Koranin. Niin. Että lue, niin kuule, kaveri otti sen Raamatun ja hän antoi elämänsä Jeesukselle. No niin, mahtavaa. Että ei tarvii mennä, hän on kasvanut siihen, että meidän täytyy ymmärtää, että Jumalan rakkaus on, eikö sustakin? Kyllä. Miten sä niin kuin lähestyt nuoria tuolla? Jumalan rakkaus on tärkein. Joo, siis ihan mä just nimenomaan sillä ystävyydellä ja semmoisella ystävällisyydellä. Että niin kuin ei lähde hakkaamaan Raamatulla päähän meiningillä. Että kyllä se on sitä, että täytyy olla loistaa sitä hyvää kirkkautta ja
semmoista ja halua auttaa. Sen silmistäkin näkee. Niin. Joo. Ja sitten näkee sen, että sä niin kuin tasapainon, sä oot tasapainossa. Niin, sen näkee niin. Sulta, että onhan sitä nuorilla omat taistelut ja kaikki niin kuin vanhemmillakin. Niin, totta. Mutta se, että sulla on niin kuin hyvin mennyt tämä, että just rakkaudella. Ja sä tiedät, että ei mikään muu vaikuta. Niin, niin. Ei. Siinä on hirveän tärkeää se. Ja onko sulla hyviä ystäviä nytte? Joo, on. Sulla on aika paljonkin missä. On, kyllä. Kyllä. Ja mitäs te keskenään teette sitten, kun teillä on... No mitäs me käydään seurakunnassa ja pidetään solua ja käydään leffassa ja ihan niin. Kaikkea, mitä nyt voi tehdä. No ilman muuta. Niin. Sehän kuuluu elämään. Niin. Eihän sitä elämää Jumala kiille meille. Niin. Niin, että joku ajattelee, että pitää laput silmillään kulkea. No ei. Niin. Ja katsoo sitten, että mitä leffoja menee katsoa. No joo, niin, niin. Sekin. Sekin. Kyllä. Ja sitten rukoiletteko te yhdessä? Joo, kyllä rukoillaan. Joo. Onko teillä ihan silleen, että siellä nuorten keskuudessa sellainen rukousta? Joo, ja itse asiassa meillä on ihan niin kuin, tosi semmoinen avoin ilmapiiri, että saa sanoa, jos on jotain hektistä, minkä takia pitäisi rukoilla tai jotain muuta. Että, eikö se ole hyvä? Joo, että se on kyllä tosi ollut hyvä meille. Että... Nythän on hyvin paljon seurakunnissa jaettu isoja seurakuntia, niin kuin meilläkin on Kuopiossa, niin siellä on solut. Joo. Ja niin kuin Saalemiskin on nuoret ainakin solussa, joo. Niin solussa on justiin pienempi, jos on isompi seurakunta, niin silloin voi... solussa rukoilla ja luottamuksellisesti, että nehän on luottamuksellisesti. Kyllä. Että alkuseurakuntahan kokoontui kodeissa niin. Silloin aikoinaan. Joo. Niin se oli varmasti hyvä, että tuli, jos on iso seurakunta, niin kuin isäskin on lähes 2000 henkeä seurakunnassa, Kuopiossa on lähes 1000 henkeä, Saalemissa 3000 henkeä. Ja vähän ylikin, niin sitten kato, ne on tärkeä. Ja teilläkin on aika suuri seurakunta. Malmihan on joo. Hyvin edistyksellinen seurakunta. Joo, joo. Ja siis itsekin koulun soluun. Ja siinähän se on just, että sit kun saa jakaa sitä omaa arkea ja sitä elämää, niin. Tietää, että siinä on ihmisiä, jotka niinku kantaa myös rukouksissa. Että. Niin on, ja teillähän on aika voimakas tämä köyhiä auttaminen teidän seurakunnassa. Joo, eli meillä on siellä sitä ruokajakelua. 2-3 kertaa viikossa. Joo. Joo. Joo, mä oon siellä joskus käynyt puhumassa, niin siellä on hyvin paljon niin kuin tällaista, sellaista, jotka on työttömiä ja jotka on niin kuin jollakin tavalla niin mennyt syrjäytyneeksi yhteiskunnassa. Joo. Että se on hirveän hienoa ja mä uskon, että sellainen seurakunta, missä autetaan köyhiä, niin Jumala mielistyy siihen. Kyllä, näin. Koska heikkoja hoivatkaan. Niin. Aivan. Niin, ja sullakin on tämä näkyjä. Miten sulla se Unkari, kun Joonatania haastatteli veljääs, niin hän sanoi, että hänellä oli Unkarissa niinku välillä, että vaikeetakin. Niin, no en mä ehkä koe, että mulla olisi ollut mitenkään vaikeeta siellä. Niin kun sä olit vauvasta sä. Joo. Et, se varmaa. Niin, kyllä mä kotiuduin sinne ihan hyvin ja sain ystäviä ja opin kielen ja muuta. Mä kävin ekan luokankin siellä Unkarin koulussa. Ja niin. En mä niinku koe sitä mitenkään, että mulla olisi niin, ollut. Niin, mutta mä ymmärrän sen, koska sä olit vauva ja sä tavallaan kasvoit siinä. Joo, että se on ollut mutta mun koti. Mutta sitten, että Joonatan meni vanhempana ja joutui jättää kavereita täällä, mutta hänellähän on käynyt kans hyvin. Joo, tuossa niin. Tuossa oli tänä päivänä. Kyllä, niin. Kyllä, hyvin meillä kävi ja Danielhan rupesi itse asiassa Joonataniikin sitten. Pyytelee sinne Malmiin Saalemiin, että, niin. Että ensin Joonatan tuli uskoon sitten ja sitten sen jälkeen minä, että vähän on tässä isoveljen jalanjäljessä ehkä mennyt. On ja niin. Sitten hän, ja sä oot jo tätikin. Kyllä. Ja nyt eikö se ole vielä toinenkin lapsi tulossa vanhemmalle veljelle tai hänen vaimolle kyllä. Uskovaisia. Kyllä se on valtavaa, että kun lähettinä on ollut isä ja äiti ja isä on pastorin ja äiti Jumalan valtakunnan työssä, tänä päivänä on Kannilla töissä äiti. Niin, niin siellä alkoholisteen narkkareita auttaa, niin kyllä se on mahtavaa, että esirukoukset on kuultu, koska vanhemmat ovat rukoilleet, ystävät ovat rukoilleet. Rebekan puolesta mekin ollaan Ritvakas rukoiltu ja käyty jopa sun syntymäpäivillä, että niin hyviä ystäviä. Niin. Ja usein käytiin teille. Joo, ja oli hyvin mukavaa siellä. Joo. Ja sitten nähtiin myös näitä nuoria, ollaan muistettu. Ja edelleen rukoillaan Rebekan puolesta. No, miten sulla on tulevaisuudessa, niin kuin, mitä sä haluaisit tehdä? No
No mä en itse asiassa tiedä, että mä oon ollut aina vähän silleen avoin kaikelle, että mulla ei ole mitään semmoista tiettyä päämäärää, että mä menen sinne, minne Jumala mua johdattaa. Että, niin on. Että mulla ei ole mitään semmoista suurempaa suunnitelmaa, että mä menen sinne tosiaan, minne niin. sitten tie vie. Ja Raamattuhan sanoo, että jotka rukoilleen kulkee, minä niin. johdatan niitä. Kyllä. Niin, että sullakin niin Jumala voi johtaa sitten, että näkee sen, että... Mutta onhan tuo merkityksellistä, että sä oot vidalla ja eikö sä ole kaupallista kouluukin käynyt? Joo, silloin kun sä ylioppilaaksi tulit, niin sä menit opiskelemaan. Joo, tai siis itse asiassa mä oon valmistunut lähihoitajaksi ihan alkuun. Ai joo, sä oot lähihoitaja. Joo, ja sitten sieltä mä menin suoraan Fidalle. Ja nyt mä teen semmoista kaupan esimiestutkintoa tuossa samalla, kun mä oon. Niin, no se on tärkeä, kun sä oot kaupallisella alalla. Joo. Ja sillä kentällä työtä näyttää riittävän. No niin, aivan. Niin, ja nyt on kiva, kun sä tulit tähän netti-TV:hen, Ritu ja ystävät-ohjelmaan, niin pysykää kanavalla, että täällä on mielenkiintoisia vieraita kaikissa näissä ohjelmissa. Ja täällä on niin mielenkiintoiset kristityt kuvaajatkin, että ne on oikein mussukoita, niin kuin no, näin. Eikö kyllä, todellakin. Ja minä olen tosi onnellinen, että tämä mussukka ihana Rebekka oli. Mehän tavataan vielä tänä iltanakin, joo, kun sä tulet töihin. Joo. Niin saadaan yhdessä rukoilla, että niin hyviä ystäviä ollaan. Ja kerron nyt isälle ja äitillekin terveisiä, että sä oot tällaisessa ohjelmassa ollut. Ja mitä sä haluaisit katsojille sanoa, jotka ei ole uskossa, niin ihan tuonne kameraa päin, niin mitä sä haluaisit sanoa sellaisille etsiville tai epäröiville? Niin ole hyvä ja sano. No, just sitä, että ei ole mitään niin kuin menetettävää. Et ota vaan se Jumalan rakkaus vastaan ja se lahja, minkä hän haluaa Jeesuksen kautta antaa. Et mä en voi sanoa mitään muuta kuin, että ei ole mitään muuta kuin vaan tämä on parasta. Et tuut muuttumaan ja elämä tulee varmasti muuttumaan sen jälkeen, kun ottaa Jeesuksen vastaan. Niin, ja usko tulee kuulemisesta Kristuksen sanan kautta, että se, että pienoissa evankeliumissa sanotaan Johannes 3.16, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaiken elämä. Siis tänä päivänä tässä tarjolla elämä tälläkin kanavalla. Tällä kanavalla on kaikissa ohjelmissa tarjolla elämä. Erilaisia ohjelmia, niin se, että Rebekka, mussukka, kiitos, että sä tulit. Kiitos, että sä lähdet duuniin. Nyt mä lähden töihin sinne torille ja lähetystyötä teet siinä, kun myyt niitä vaatteita ja illalla tavataan. Joo, hyvä. Heippa. Moikka. Moikka.